Kuvaus päällä. Hyvä. Lähestymme Las Palmasia. Tää sulla on eri kamera. Joo. Hola. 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 Joo, siellä tulee isoja laivoja satamaan. Maailman risteys satama yksi niistä. Aurinko on paistanut koko ajan, reissus joka päivä. Ja kovia reenejä on vedetty. No. Suoraan reeneistä tultiin ja lähdetään Las Palmasiin syömään. Juomaan kahvia. Juomaan kahvia, syömään kunnon ruokaa. Jos näette, vähän tullaan täältä Las Palmasiin. Inglisin suunnasta. Joo. Moottoritietä. Laivat seilaa. Tosiaan te lähtee ja saapuu isoja laivoja satamaan. Toi tarkoittaa, että jos puhut puhelimeen, niin 3 pistettä lähtee ajokorttisysteemistä. Täällä on 0 raja liikenteessä ensimmäisestä lähtien. Täällä ei ota kännissä ainakaan ajalla. Las Palmas, Las Palmas. Helmas aina jään. Eikö se näin Irvinikin laulanut joskus aikoinaan? Mä otan tätä 2 minuuttia tätä Palmasin tuloa. Sitten voit tuolta ottaa vielä lähempää. Tää kiertää vielä vähän matkaa. Jätäks yhteislaulu vielä tähän loppuun? Minkälainen laulu? Olas Palmas. Missä sä alkaa? Olas Palmas. Mä voin aloittaa. No niin. Tum tum tum. Olas Palmas, Olas Palmas, luoksesi lämpimään. Olas Palmas, Olas Palmas, helmasi aina jään. Täällä sitä reenileirillä ollaan ja valmistaututaan Barcelonan kisoihin. Lämpö 23 astetta tällä hetkellä, about. Joo, ja sitten voimme jatkaa reenaamista Suomessa kohti tulevia kesäkisoja. Kyllä.